Mä olen Suvi Kaukovalta, RTV-tuomari. Kaikki tekee tätä persoonalla, omalla persoonalla, että ei ole semmoista prototyyppituomaria, vaan että monenlaiset tuomarit voi niinku pärjätä ja päästä pitkälle ja huipulle tässä lajissa. Kentällä on 5 tuomaria, pelituomarin lisäksi syöttötuomari siellä kotipesässä, kakkostuomari, kolmostuomari ja takarajatuomari. Pelituomari valvoo sitä sääntöjen mukaista ottelukulkua. Täydellisiä pelejä ei oikein oo, vaan että kun niin paljon on niitä erilaisia tilanteita, niin hyväksyy sen, että myös, että sinne sattuu myös niitä virheitä välillä, mitkä voi ihan jälkikäteen niin kuin todentaa, että tuo ei ehkä mennyt oikein, mutta että se, että on valmis oppimaan niistä tilanteista. Laji viehättää. Ja tämä on yksi tapa toimia sen parissa. Laji on kehittynyt valtavasti ja tuomaripolut on kehittynyt. Ja se, että miten tuomareihin suhtaudutaan esimerkiksi, niin se, että kun sitä kautta, kun laji on kehittynyt, niin sitten on niitä mahdollisuuksia tullut itselle päästä myös eteenpäin. Niin se on varmasti se, mikä niinku on saanut jatkamaan ja saa edelleen, että et on niitä tavoitteita edelleen, minkä perässä niinku mennään.